No niin, täällä vielä ollaan. Nyt me käytiin kahvilla ja oli 5-5. Mikähän tapahtuma täällä on sitten vielä, on nyt menossa sitten? Tanssi, tanssi. Vai mikä täällä on menossa sitten? Mikä tapahtuma täällä on sitten menossa? Ja... mennään tästä sitten pyörille ja pyöräilemään. Tästä mennään sitten eteenpäin ja katsotaan sitten, kun päästään pyöräileen. No niin, vai mitä VT sanoi? Hmm? Että nyt vaan sitten, kun pyöräilee sitten kovaa vauhtia. Ja uudet ajohanskat testimään. Onko saada vaan irti toimittelua? No, eiköhän ne siitä jotenkin lutviin. No niin. Ovet aukeiden meille, noin. No niin, vauhtia nyt. No niin, nyt päästään tästä sitten. Täällä vähän tuulee täällä nyt, että täällä ulkona tuulee. Täällä tuulee ulkona ja tällainen oli meidän reissu tänne. Ideaparkin suuntaan nyt sitten jotain leffaa kattoon. Vai mitä? Joo, kun kävi niin hyvä säkä, että saatiin hyvät ajohanskat. Pyöräilyhanskat halvalla, halvalla, huikeen halvalla. No niin, nyt on sitten hyvät pyöräilyhanskat. Joo, katsellaan tässä. Ei meitä, kun me jatketaan matkaa. Ja... ei muuta kuin katsellaan ja näkyillään. No niin, katsokaas nyt. No niin. Nyt on sellaiset ajohanskat, että lähtee. Ei muuta kuin me jatketaan matkaa. Mun on vielä käsikin sillä, että käsikään ei kestä vielä nostaa tällä. On se vähän vielä juntassa toi. Oikea käsi on vähän vielä ollut arka, mutta kyllä se siitä. Nyt pyöräileen. Kattokaas millä mä olin liikenteessä tällä mustalla ratsulla. Laitettiin vähän renkaisiin vähän ilmaa, laitettiin pikkusen, että päästään pyöräileen. Nyt jatketaan matkaa. Eiku hurjasti elokuvaa katseleen ja Netflixit pyörii ja pyöräileen, niin kuin lähtee. Reissu oli 5-5. Näitäkin videoita tulee linjoille sitten jossain vaiheessa tänään vielä, niin ei muuta kuin pitäkää lippu korkealla ja tanko liukkaana, ja jos ei omat riitä, niin me jatketaan matkaa tässä näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.